Ihan hyvin menee muuten, mutta Aadan suhteen tuli vähän huonoja uutisia. Se kasvaa, mikä poistettiin Aadalta tuolta niskasta aiemmissa videoissa, jossa mainitsin ja somekanavissa puhunut, niin se nyt on pahalaatuinen syöpä. Että ei ollut ehkä se mitä, tai oli se mitä osattiin odottaa, mutta ei tietenkään se mitä toivottiin se olevan. Mutta toistaiseksi mennään nyt sen mukaan siinä, että Aadan jaksamisen mukaan sillä on kipulääke siihen ja ei leikellä, koska vanha koira, ei anneta sytostaatteja, koska koira oli mun mielestä typerää, pitää osata olla myös epäitsekäs. Mutta mennään sen mukaan, miten tuo jaksaa, ja sitten kun se ilmoittaa, että ei jaksa, niin sitten tietää, että Aadan aika on siinä, mutta... Tuupa tänne näin. Siellä on meidän vaippaniska. Tänään se heräsi tuossa, tai uikutti yöllä, sit varmaan, mä luulen, kun tuo vuotaa tonne vaippaan, niin heräilin tuossa varmaan ennen viittä ja sen kanssa. Sitten mä tuossa sohvalla pötköttelin ja piin kättä sen päälle ja rapsuttelin, niin sitten se nukkuu vähän aikaa. Varmaan tuntuu vaan ikävältä, kun se on semmonen kudosneste. Täällä on kaksi semmoista putkea, niin se valuu tänne, tähän tää vaippa niinku imee sen. Eli tää oli ihan kuin semmonen jalkapallo eilen tuossa vielä. Aada ei ole milläänsäkään. Kovasti se haluaisi retuuttaa ja riehua, mutta nyt sinun pitää vähän aikaa levätä. Sit saat riehua niin paljon kuin haluat, kun tuo paranee. Perjantaina kun otetaan pois, niin sit on sokka irti. Aadalla on sukat takaa jaloissa. Ei ole muotijuttu koirille, vaan se on sen takia, koska se ei saa päästä raapii. Se vähän estää sitä, koska se aika nopeasti repääsee ton treenin poistusta, jos se pääsee sitä ruoppaamaan. Aadalla vähän huonoja uutisia, mutta se on hyvässä hengessä ja mennään nyt sen mukaan, mitä Aada jaksaa. Ja tärkeitä päiviä eissä nyt vielä, kun niitä on. Taitaa olla, että sua kiinnostaa enemmän tämä mun aamupuuro tässä. Siinä on kaurapuuroa, mustikoita, päärynää, omenaa, pellavasiemen rouhetta, suklaa, heräisolattia, mantelilevitettä. Tässä on 1000 milligrammanen C-vitamiini ja tuolla Aada kattoo pöydällä pilasista mun annosta. Tuo näyttää vähän hurjalta, kun tuo sideharso on mennyt vähän tuossa niinku vereen tavallaan, kun se kudosneste vuotaa, mutta se näyttää paremmalta, tuo dreeni on imassut sitä turvotusta jo pois, niin jospa se perjantaina olisi hyvä. Pitääkö aina kahvia? Aina tykkää kahvista. Aina rupeaa kielilipaa. Kyllä rupeaa suun napsaa kahvikoiralla. Onko kahvitaanko? Sä tiedät, että ei saa vielä ottaa. Korrallehän ei saa kahvia antaa, mutta on se saanut tämän tyhjän kupin joskus putsata, se tykkää, se on aina herkku. Kyllä on tyylikäs tyttö, onpa nätti tyttö nyt. Ei paljon tauit haittaa, kun on kiiltävät huomiosukat. Aina saa hauskaa se, että se on aina hymyissä sui, vaikka kuinka tulisi kakkaa tuulettimeen, niin ei hymy hyydy tälle tytölle kyllä. Tämmönen on harsolla laitetaan Aadalle, tuolla on nuo dreenit niskassa, siellä näkyy. Näkyy tuommoinen, se vuotaa aika paljon, nyt se oli se vaippa niin kuin määräkä, tuossa on kaksi tuommoista tuttia tikeillä kiinni, niin se työntää sen kudosnesteen pois, mutta se on laskenut jo paljon. Mutta se vaippa oli nyt märkänä, niin me vaihdetaan siihen uusi tuommoinen ihan lasten vaippa haettiin ja laitetaan semmoinen. Vaihdetaan Aadalle vaippa, niin sitten pysyy paikat puhtaana. Ei tarvii montaa päivää tehdä enää. Tää ei ole millään sekään, ei Aadaa kiinnosta, kun on pääsee leikkimään. Aada keventi tunnelmaa. Se väänti leijaa. Jää oot kyllä ihan höpöä päivähän. Kaulahuivi niin kuin mummoilla. Niin... Pysyy paikallaan. No ihan mahdoton saa pysyttää, kun se ravistelee päätään heti kun pystyy. Siinä oi, onpas muodikkaan näköinen muori. Lähdetään jumpalle nyt tästä. Mä teen yläpareenien alkuun vatsoja aina muutama sarja. En tee välttämättä yhtä liikettä, mutta saatan tehdä silleen, että teen vaikka 4-5 sarjaa eri liikkeissä. Mutta tässä tehdään nyt istumaan nousua, tullaan tuolta ihan alalta, niin saadaan kunnon aktivointi vatsoille. Pari settiä tässä, eli venytetään pitkälle. Sitten talijarrutistuksia. Tässä ihan sama, koitetaan vaan väsyttää tuo vatsa silleen keskiraskaalla painolla ja semmosia noin 20 toistosarjaa. Kunnon supistus.
Mä en tee mitään voimailua vatsoille, mä koitan vaan saa semmosen hyvän puristuksen ja kontrollin sinne. Yks etti jalan nostoja. Ihan perus rekkiin roikkumaan ja jalan nostoja saada. Kunnon kontrolli. Otan tähän olkapäätteen siitä ennen niinku leukoja muutaman sarin alkuun, niin mä lämpään. Kaksi päivää sitten tehty selkää kuvat vielä, niin mä vaan pumppaan verta ja avaan nyt tota selkää, ei mitään raskasta. Ei tosiaan mitään raskasta selälle, lähinnä saan tota selkää auki. Mulla on pitkät selkälihakset, ne jumissa ja latsit, kun mä oon vetänyt lattiasta. Suorajalanvetoja on tehnyt raskaat selänsoutu- ja vetoliikkeet tuossa kaksi päivää sitten. Niin tykkää selälle tehdä tommosen avaavan liikkeen. Tehdään seuraavaksi tämmöstä vipuvarsi pystypunnerruslaitetta. Tää on todella hyvä. Unohtu sanoa, tuossa kävin vaakalla sitten ennen aamupalaa vielä, niin kilo on tullut paino alaspäin nyt siitä, mitä se oli ennen Kreikan reissua. Tosi tyhjänä. Nyt oli 80,2 aamupaino. Mä tankkaan, niin siihen tulee se 3-4 kiloa lisää aina. Että se on tavallaan se realistinen paino sitten, mutta nyt se alkaa olla aika alhaalla. Ja ysi on tehnyt viimeksi tuolla 105 siinä. Koitetaan sille. Aikaan kortilla ja haluatte askeltavoitteita ottaa, niin mä tein sitä, että mä kävelen sarjojen välissä salilla. Vähän näyttää ehkä tyhmältä, mutta mulla herkästi menee ne työpäivät silleen, että mä teen aamusta iltaan töitä, niin mä hirveästi kerkeen kävelee aina. Ja nytkin sataa ulkona. Mä kävin aamulla kävelemään tuossa palaukakoukolla 30 minuuttia. Ja tuossa lämpäksi kävelin 10 minuuttia, mutta kävelen tässä sarjojen välissä, niin saa aina muutama askel siihen sitten. Otetaan toinen sarja vähän lyhyempi. Tuo tuntui ihan hyvältä. Niin mä en tekään pääkoffia, mä otin pitemmän tauon tuohon semmosen 4 minuuttia, niin otetaan toinen. Tuo tuntui ihan hyvältä tuo äskinen setti. Saalla 5, niin mä lisään siihen 10. Otetaan tommonen lyhkänen. Vähän saadaan tuntumaan tommoseen raskaampaakin kuormaa. Sitten otetaan kolmas pääkoffi enemmän, joku parikymppiä siitä pois. Koitetaan tällä tämmönen lyhyempi siistikkö. Se tuntuu ihan hyvältä. Mä tykkään tosiaan tässä vähän niinku venyttää yli tänne, että mä saan pitkän venytyksen tuonne sivulle ja sitten koukota vähän yläviistoon normaalia ylemmäksi liikkeen. Vähän et saa sitä pitemmällä laajuudella, niin tykkään silleen. Saan tosi hyvin tän taljavipaalin silleen tuntuu. Otan täältä kiemään vähän niinku nojaa sivulle. Vähän tuosta etuviistosta koukota. Tuo talja rissaa silleen, että se vähän polven alta lähtee, niin se vastusprofiili ainakin itselle sopii. Sitten ruvetaan lämpää tehdä käsille liikepareja. Hammerkääntöjä ja pushdownia tuossa talissa.
Raskaisiin ojentajasarjoihin mä heitän nuo kyynärlämppärit päälle. Ihan sen takia, että kyynärpäät ei pääsekään ärtyä nyt, kun ne tuntuu ihan hyvältä. Mutta tässä koitetaan semmonen 10-15. Vähän pushdown ja vähän punnerruksen väliltä tää tekniikka varmaankin. Raskas kuorma, koitetaan saa hyviä supistuksia pitkä liikerta. Kakkosella sitten 2.5 tuli ekas. Vähän siistimä. Sitten puristellaan mitä lähtee vielä. Tää on vähän kuin pudotussarja, mutta tässä tulee pikkusen enemmän lepoa, niin jaksetaan vähän paremmin. Mä en tykkään tehdä reippaalla tahilla nyt, kun diettailee niin käsiä. Otetaan seuraavaksi hauiskääntö taljassa tämmöisellä kulmatangolla ja sitten siirretään tähän ylös ja tähän ranskalaista taljassa. Siinä on nyt 70 kiloa, se on se eka pääsari. Hyvä pito ylhäällä ja kunnon kontrolli alas. Mä en tykkää pitää näitä lämpäreitä hauisliikkeessä. Ojentajille väännetään. Resettiin tossa vielä, eikä kaikkein hyvä. Mä teen forkuille tämmöstä vähän niinku kuntouttavaa jumppaa, eli pumpataan paljon verta sinne, ei mitään raskasta, koska mä yksinkertaisesti pysty tekemään ton hermovamman takia. Eli se hermovamma painaa mediaalishermoa, joka painaa ojentajan läpi tänne forkun keskelle läpi ja sieltä etusormeen ja peukaloon. Mulla on nyt 3 vuotta ollut peukalo ja etusormi siis ihan tunnoton. Niin mä teen semmoista
2.30 toistoa, että mä roikutan sormenpäihin ja rullaan ja puristan. Sormenpäihin rullaan ja puristan. 2.30 toistoa, sit heti myötäotteella 2.30 toistoa, puristan kovaa, koitan supistaa. Eli tehdään vähän niinku molempia puolia forkusta, saadaan paljon verenvirtaista. Se on semmoinen, mikä mulla on auttanut tohon. Mun puristus tuntuu paremmalta, kun mä saan sinne verenvirtausta, eli tää on selkeästi auttanut. Mut heti jos mä teen jotain liian raskasta kääntöön suoraan forkuille, niin se tulehtuu pahemmaksi. Tää nyt ois se, millä mä oon saanut paraneet tätä. Ja tietysti eristävä forkkureeni on ihan hyvä. Itelläkään mitkään vahvat forkut on luonnostaan, niin ei se pahaks oo. Mut näytetään yksetty. Eli mä vaan pikku etukenossa roikotan sormille tän ihan sormen päälle niin paljon, että se ei just ois putoamassa, sit rullaa. Tämmösiä. Aina voimakas puristus. Sitten myötäotteella samaa. Mä puristan niin kovaa kuin mä pystyn ja mä koitan keskittyä supistamaan tässä. Eli mä otan sen asennon tähän ja sit mä rullaan sen vähän. Jos mä ylivenytän, se sattuu tonne hermoon kanssa, mutta mä jätän siihen, että se ei satu. Ja sit mä pystyn supistamaan, koska se supistus ei satu. Eli mä tästä pumppailen vaan. Äkkiä ne menee tukkoon. Mä teen tottua 3-4 kiekkaa ees taas tälleen melkein ilman lepoa. Ja sit se on siinä reenin osalta. Katsotaan jaksaako AD tulla vastaan. Tuollahan se on ikkunassa. Moi, mitä potilas? Ootko sä vähän virkeempi jo? Tuupa AD tänne näin! Ui, tuupa tänne rapsutella! Oho, oot sä saanut tennispallon jostain? Onko luvan kanssa? Oot sä antanut tän sille? Sinulla on syyllinen ilme. Heti toi pallon mulle. Istupa! Nyt ei kyllä heitellä, mutta saat sen suuhun. Ootko pettynyt? Huotit sä sen. Osa uista. Nyt ois treenin jälkeinen ruoka. Eli tänään ei oo syöty muuta kuin aamupuuro tossa. Kympin maissa varmaan. Yleensä tykkään silleen tehdä, että mä herään ja 2-3 tuntia teen töitä. 30 minuuttia kävin tosiaan tuossa tekemään niin kuin päiväaskeleista tuossa Palokan koukolla ennen aamupalaa ja sitten tein töitä 2-3 tuntia ja söin vasta aamupalaa. Tykkään tehdä semmoiset vähän niin kuin paastoopian ihan ruoasulatuksen kannalta ja mulle se sopii paremmin, että mä syön 3-4 kertaa päivässä. Mutta aamupala oli se puuro, mikä näkyy aiemmin. Sitten ennen reeniä otin tosiaan sen lataari. Reeni jälkeinen ruoka on nyt tämmöinen uusi lemppari ollut tässä diettaillessa. Manna suurimoista puuro. Tykkään tästä sen takia enemmän niin kuin kiristellessä, koska tästä saa sitä volyymia enemmän, paljon enemmän kuin riisijauhosta. Koittakaa vaikka esimerkiksi nyt laita 100 grammaa tähän manna suurimoita, niin tästä tulee varmaan 2 kertaa isompi annos kuin riisijauhosta tulisi. Tämä on hyvä vaihtoehto silloin, kun ruokamäärä energiassa on pienempi. Halutaan syödä kuitenkin silleen, että nälkä lähtee, tai ainakin tulee täytettä sinne vatsaan. Vastaavasti taas, kun sit syö enemmän ruokaa kehityskaudella, niin sitten se riisihiutale tai jauho voi olla parempi vaihtoehto, koska saadaan pienempiä niin kuin massoja ja isompia energiamääriä. Tässä on oikeastaan ainut se, että jos riisijauho menee semmoiseksi tavallaan liruuksi herkästi, niin tää taas menee aika herkästi niin kuin paakuksi. Lyhän tota sinne sekaan. Mulla itse asiassa protskukin loppuu ihan justiin, niin täytyy käydä varmaan huomenna hakea lisää tuosta Vaajakoskelta sitä kanssa. Päärynä on hyvä diettihedelmä, kun siinä on vähemmän energiaa kuin banaanissa. Banaani herkästi vetää vatsaa kovalle ja sit kun energiaa syö vähemmän, niin sehän on yleensä semmoinen ongelma se, että saadaan se vatsan toiminta piettyä käynnissä. Tässä on vähän paremmin kuitua. Banaani taas kovettaa. Aada, tuottaa palatippu. Omena on toinen hyvä, sehän sisältää niin kuin sorbitolia, mikä on hyvä suoraan sitten niin kuin ihan sille suoliston toiminnalle. Täältä näyttää valmis. Tää on niin kuin suklaapuuroa päärynelle ja omenalle nyt. Törkeen hyvää. Suosittelen vahvasti kokeilemaan. Jopa parempaa kuin riisipuuro. Tää on semmoista kuohkeampaa ja täyteläisempää. Varsinkin dietillä erittäin hyvä vaihtoehto. Seuraavalle ruoalle sulamassa pangaasiusvilettä, eli tää on vähän tämmönen ehkä kuhan ja taimenen tyylinen, vähän rasvainen kalaa. Tosi hyvää, noin 10 kiloa hinta. Siinä on erilaisia mausteita, suola en ole lisännyt, koska nämä on suolattuja.
Mä otan sen ennalta sulaamaan ja sitten laitetaan airfryeriin se folio sisälle, niin se ei kuiva liikaa. Sitten mä teen sen kaveriksi varmaan joko riisiä tai pataattia. Pataatti on sillä hyvä vaihtoehto tosiaan. Saa syödä vähän isomman määrän ja vähän enemmän purtavaa kuin vaaleissa riisissä esimerkiksi. Tietysti riisi on reenipäivänä hyvä ja hyvin sulava vaihtoehto, mutta pataatti sopii itselle myös tosi hyvin vatsalle. Ehkä paremmin vielä kuin vaaleaperuna. Minäpäs näytän teille pangaasiusfileen. Tämmösiä. Näitä saa varmaan joka kaupasta. Tässä on tämmösiä valmiita fileitä. Tuolla on näköjään yksi puoli. Nää on semmosen 150-160 grammaa kippaalle. Mä rupean näitä palottelemaan. Otan pari tämmöstä. Tässä on vähän vähemmän protskua kuin yleensä kalassa tai kanassa. Tässä on 16 grammaa. 100 kohtia, 1,8 rasvaa ja 0,4 eli tää, ja 0,4 suolaa, eli nämä on niinku esisuolattuja, niin kuin monesti kalat on vähän suolattuja, niin en lisää suolaa sitten erikseen. Nämä oli kaksi filettä, 321 grammaa yhteensä. Ehkä tässä on ideana, kun mä näitä näytän, että olkaa luovia sen palkkariruuankin tai juoman suhteen. Se vanha-aikainen palautusjuoma ei ole mikään pakollisuus, mun mielestä se on typerää. Että sun pitäisi juua palautusjuoma, kun ruoka toimii ihan yhtä lailla, jos se osataan oikeasti toteuttaa. Tietysti helppo vaihtoehto, vaikka reissussa voi olla se juoma, mutta suosittelen silloin, kun syödään vähemmän, niin myös syömään sen palautusevää siinä, koska se juoma ei hirveästi tuo täytettä sinne vatsalle. Tehdään töitä Aadan kanssa vähän aikaa, tai Aada nyt saikulla. Aada saa itse asiassa nyt virallisesti eläköityä, kun se on vähän sairas tässä. Sitten hiilari lähteenä pari pataattia. Näitten kanssa tehdään tosiaan silleen päin, että mä kuorin nää, sit mä punnitsen raakapainossa. Aika vaikea silleen tietää, että paljon siitä lähtee sitä nestettä ja paljon se nahistuu tuolla fryeri aikana, niin aina on mun mielestä järkevämpi myös hiilari lähteet punnita niinku raakapainossa. Niinku kaikki pitäis. On semmosen 300 grammaa varmaan aika tarkkaan nää. 300 grammaa sanoin, niin tässä on 299. Aika hyvin tää alkaa jo, tää on harjaantunut silmä menee näissä. Vinkki pataatti, jos haluatte tehdä fryerissa, että siitä tulee pehmosta eikä semmoista koppuraa, niin tehkää silleen, että palotelkaa se pieniksi palasiksi. Laittakaa mikroon täydelle teholle tämmöiselle lautaselle vaikka 5 minuutiksi. Se vähän esikypsentää sitä. Teidän ei tarvii niin tolkuttoman kauan sitä kypsentää sitä tuolla fryerissa. Eli sit riittää semmonen 15-20 minuuttia folio sisällä, siitä tulee pehmeetä. Se on ihan kuin jotain semmoista, tästähän tulee käytännössä niinku porkkanalaatikon makuusta makeutettua semmoista. Tää on tosi hyvää. Aada saa putseta leikkuulaua. Ei siinä mitään oo, mutta saat maistella. Sitten jos eväkset valmiina. Siihen jotain kasviksia kaveriksi ja jotain öljyä sit kaveriksi. Tuossa on extra neitsyt oliiviöljyä ja avokadoöljyä. Rehuja lisää, kurkkua, tomaattia, salaattia on pääosin nyt suosinut näissä. Laitetaan nyt jotain salaatin ja niin tällä mitään. Semmonen olisi meikäläisen seuraava ruoka. 299 grammaa pataattia, 321 grammaa, eli kaksi filettä, pangaasiusta, salaattia. Sä voit tulla vahtia, haluaisit sä ruoan tästä? Mitäs jos täältä annettu sulle vähän salaattia? Haluaisit sä sitä? Istupas. Istu. Saat. Päivän nyt viimeinen ruoka, millä mä syön kalorit täyteen. Siinä on kaurahiutaleita ja kaneliasuolaa pikkusen, kastsevlevitettä rasvan lähteenä. Tässä mä oon syönyt sitten yleensä kananmunia, pari-kolme kokonaista ja valkuaisia, loput sit raajuustoa, juustoa seassa joskus leikkele. Välillä syön naudanlihaa tässä, nyt teen naudanlihaa, niin syön kananmunia, koska mulla on tuolla varmaan 5 pakettia päiväykset menossa, niin mä koitan syödä niitä pois. Eli kaurapuuroa ja pari kokonaista kananmunaa, olisiko ollut reilu 200 grammaa valkuaisia ja sitten raajuustoa. Pelkistetty iltapala, mutta tälleen mä tykkään syödä. Mä syön isohkon aamupalan, sitten reenin jälkeen semmonen napakka annos, sitten tukeva annos ja illalla syön mitä on jäljellä. Yleensä se on protskua rasvaa, nyt on 20 grammaa mahtuu hiilareita vielä noihin makroihin, niin söin tosta kaurahiutaleesta.
Tosi paljon tyhjenee nyt tuo roppa, se etenee aika reippaalla tahilla, ehkä vähän liiankin reippaalla, todennäköisesti viikonloppuna pidän semmoisen ihan reippaamman tankkauksen sitten ja syö enemmän. Toivottavasti saadaan huomiseen jalkajumppaan vielä hyvät tehot. Jos tuntuu, että aamulla on vielä tullut alas, niin mä lataan päivähiilareista isomman osan, melkein puolet, jos sitten ennen jumppaa, että vähän saa boostia siihen ja suolaa otetaan enemmän. Tälleen, että saadaan pikku piriste siihen. Mahdollisesti joku urheilujuoma, jos tuntuu, että tarvii. Joo, lähdetään saunaan. Tää oli tässä tältä päivää. Huomenna jatkuu. Mä syön aamupalalla vähän isomman puuron nyt ja laitetaan päärynää ja omenaa sinne sekkaan. Mä käyn sitten, kello on nyt 8:45, syön aamupalan tässä ja vähän aikaa teen töitä, sitten mä käyn reenaamassa. Anu käy myöhemmin tosiaan tänään. Käydään tekee etureisi reeni. Mä oon nyt tehnyt silleen, että mä erittelen. Mä teen etureet 5 päivän välein ja siihen puoleen väliin takareet sitten selän kanssa. Aiemmin tein vähän niinku 5 jaettuna, että jalat kokonaan 2, mutta tuon energiavajeen takia teen nyt silleen, että teen etureet omana ja takareet omana. Vähän palautuu paremmin, kun tulee kuitenkin noita askeleitakin normaalia enemmän sitten. Syvään tästä puuroa. Aika samantyylinen kuin eilisillä eväillä oli. Vähän isompi annos. Laita varmaan panskua, omenaa, päärynää kanssa sinne sekaan. Mitä löytyy hedelmiä? Tästä lähtee päivä käyntiin. Käytiin tuossa Aadan kanssa vähän jalottelee. Aada taas valvotti. Sillä meni nukutuksesta taas mahaa sekaan. Siis se on aina seuraava yö ok, seuraavassa sekaasin. Niin se on ihan ripuulilla. Heräiltiin taas. Mä heräsin viime yönä aikaisen. Nyt heräsi Anu vähän aiemmin ja pätkissä nukuttiin. Mutta se on nyt mentävä hänen ehollaan sitten. Tämmönen olisi valmis annos sitten. Annetaan puuron turvota hetki ja sekoitellaan sitten, niin pyyhkästään se kitusi ja lähdetään salille sitten tuossa 1-2 tunnin päästä jalkajumpalla. Mä tulin tähän salin pihaan nytte. Etureisipainotteinen jalkatreeni olisi tarkoitus tehdä. Ei mitään spesiaalia, raskasta perusreeniä silloin kun koitetaan ylläpitää se lihasmassa mitä meillä on ja jalostaa se ja kaivaa esiin, mut lähdetään jumpalle. Been the cash register, running sales, back to back peddlers. How can I help you? How can I shelf you? Dealt with wealth, please help yourself, boo. Siinä oli etureisi jumppa. Ihan hyvä treeni. Huomaa ehkä sen silleen, että on aika tyhjä roppa. Ei oikein saa painetta, tai paineen saa, mut se ei pysy. Ja tuntuu, että on kyykyn jälkeen. Semmoinen puristus on tavallaan vähän poissa, mutta se on ihan ok. Roppa saa ja pitää olla nyt tyhjä, kun sitä koitetaan niin kuin lyhyemmässä ajassa ottaa viimeiset rasvat pois. Niin mä huomenna lepään ja tankkailen ihan siististi syöden. Saatan syö jotain tämmöistä vähempi rasvasta hiilaripitoisempaa siihen, mutta mä lähden nyt kotiin ja kello on 15:47. Meen syömään, itse jatkan hetken töitä. Anu pääsee reenaan jalat. Mitä kokkailet? Me tehdään köyhiä ritareita. Anu kattoo jostain resepti. Katsotaan, toivottavasti tulee hyvää. Haisee ainakin hyvälle. Sitä Oatly kaurajuomaa parista, mikä se on, niin karamellimaku. Pari desiä tommoseen kulhoon ja... Mitä me laitettiin? Kananmunia ja kaneeli. Kananmunia ja pari ja sitten kaneeli. Ja sitten uittaa noita siellä ja pikku nokaiden voitu tuohon, kun paistetaan, ettei jää kiinni. Ja sit meillä on jotain jätskiä tossa ja hilloa ja pensasmustikoita. Tämmönen kotiteko. Me eikö se aina hakee jotain. Tehdään yhdessä jotain hyvää. Eli hän ei kokkaa ja mä kuvaan. Mä en kokkaa, sä katon. Mä kuvaan. Niin. Ei oo kuvailtu päivän aikana silleen matskuja, mutta mullakin oli vielä 300 varmaan parin päivän takaa puolittua painoa. Niin tänään pidetään semmonen refeed-päivä. Anu vähän vähemmissä määrin tankkailee itse ja itse on syönyt nyt semmoisen vajaa 730 grammaa hiilaria ja 108 protskua ja aika vähän rasvaa syönyt tänään. Niin tää nyt on semmonen vapaa ruoka, mitä mä edes lasken. Tästä tulee varmaan hiilareita sitten yli 200 grammaa, niin saadaan se tonni täyteen. Mutta tuon Kreikan reissun jälkeen keskiarvo painon pudotukselle on ollut 550 grammaa viikko nyt 2 viikolla. Se on aika paljon, jos se kunto alkaa olla hyvää, niin vähän toppuutellaan sitä syömällä ja sitten ehkä senkin takia, kun on ollut semmonen tuon Aadan takia semmonen stressi täyteinen viikko, niin syvää vähän vapaammin tähän, niin rentoudutaan illasta. Kuka se siellä? Joku laittoi Anulle tänään viestikin, se rupes autossa itkeä, kun laittoi viesti, että
että on niin fanittanut Aadaa TikTokissa, kun se laittoi joku semmoinen vanhempi nainen. Haluan lähettää Aadalle vielä viimeisille päiville joku tämmöisen lahjapaketin. Se lähettää, se kysyy osoitteen, se lähettää jotain leluja ja nameja ja Aadalle. Tykkääkö se Aadan nameista? Niin tätä sanottiin vaan, että kannattaa laittaa suut pikaisesti, että jostain menee huonompaan kuntoon, vähän vaikuttaa, mutta katsotaan pelasta. Vähän tommonen random ghostin viikolta ja Aadan tilannetta siihen ja se on tosiaan nyt mikä on se tilanne, sille ei voi mitään, mutta Aada on meille tosi tärkeä kaveri, niin kuin varmaan kaikille koiraomistajille koiransa on, että nyt eletään sen ehdoilla ja mennään mitä Aada jaksaa ja päättäkö Aada sitten, kun veto loppuu, että myö ei ruveta niinku itsekkäästi menee sen mukaan, että mitä myö halutaan, vaan sitten kun Aada näyttää, että se ei jaksa, niin sitten on Aadan saanut kivaa elämää ja sitten Aada pääsee paremmille laitumille pääsee, mutta sitten pääsee huilaille. Tsemppi peukkuja Aadalle ja toivotaan parasta. Se on hienoa, että te olette tykästyneet Aadaa. Ja sitten varmaan niin paljon kuin myö, mutta vähän se vallottava luonne. Toivotaan, että se on vielä tässä pitkä aika. Uutiset oli nyt aika huonoja ja ei siinä auta kuin mennä sen mukaan. Sen mä haluan sanoa, me mietittiin noita koirarotuja. Me käytiin katsoa Amstaffeja eilen ja ne on hienoja koiria, mutta se on liian pieni koira meille. Ehkäpä meille tulee kuitenkin Rottweileri toinen sitten. Mutta kyllä me silleen tehdään, jos me varataan, niin se on alustava AVYV. Tämä olkoon cheat meal viikolle. Itse asiassa ei ole varmaan kahteen viikkoon syöty mitään cheat mealia, mutta mennään tällä. Pari viikkoa oltu ilman mitään mässyä. Tämmönen otetaan loppuun. 3 vai 4 siistiä ruokaa on syöty. Unille Mars. Semmonen. Pensas, mustikoita, köyhiä ritareita ja noukat. Jäätelee. Aadalle maistuu. Hilloa laitettiin vähän päälle. Mansikkahilloa. Pensas, mustikoita, noukat. Jotain gelatelli, litlijätskiä ja muutama pullaslaissi. Muutama. Ei nuku! Moikka! Ai sä, niin sä haluat... Noin niin hienosti moikat, ystävä! Kaveri tuolla... Kohta lähtee. Se on... Valottais mä aiku vaan täältä sen, että se kattaa. No on niin jo. Lopetetaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moikka moi, YouTubeen kamuille. Toivottaa Aada. Sen on vuff! Sano vuff! Uff! We stock it, if I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit on. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that nani in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again.